odmakám tuo kirve punainen akku. Joo. Siinä on ihan alkuperäiset nuo puolat ja nuo. Siellä mulla on tuo verhoilu on tästä vielä pois tästä. Joo. Tuosta ovesta. Hän on vielä tuosta maalaamatta näitä. Joo. Automaattisesti jää kiinni. Siinä on hienot syssyt. Tuollekin vähän ruostettu. Vähän on ruostettu, mutta ei pahasti. Mä haluan laittaa tuoketun. Joo. Ei näitä käyttää kovin paljon olla liikenteessä. Ei. Tämä on tehty myyntiin Saksassa aina. Niin on joo, tämä on Oh,